Hyvä. Hyvä poika. Taitava. Erittäin hieno. Erittäin hieno. Loistava. Oo vaan. Niin, ei saakaan. Ei saakaan. Se lastasi itsensä. Annetaan sille vaan rauha tehdä. Ruuat sinne. Pitäisikö joku vähän liinua tällä puolella sitten, että jos kun toi menee tonne, niin saadaan sit kiinni. Pystyykö Terhi ottaa liinun siitä vasemmalta? Se on kiltti, se on ihan ratsu. Noin, Peteme auttaa lisää. Täytyy tavallisesti siirrettää siihen ääneen, että toi nousee ylös. Niin vähän rauhallisemmin sitten. Kyllä. Ne vaan, siellä on ruoka. Hienoa. Mä maistan vähän. Ei oikeesti, minä syödä sitä. Liinu lähtee kun pääs. Hyvä poika. Jos haluaisiko ne nostaa tosiaan, sinne jää itse alle, jos ei sitä saa ylös. Sepä se.